For the first time in the history of Käärijä, there are more people in front of the stage than on the stage. If you are ready to crazy party, clap your hands in this specific tempo. Yeah.
kohtelee. Jos piti brendi tempu, vaikka tuikata tulee. Eikä astella heikon jäinen, jonka joudusta muun muassa kuivata putee. Jota sama on flyjaassa, mun saa jo mennä paikka pudonnut kauas puusta. Mutta silloin kun tuhosin, niin putosin mun ranteen. Ihan tuusa nuuskas. Tietin hampaa kiinni kohtiin, kun palataan mun pöllity Pokemon-kortti. Ei muisteta pahallaan, kun tuut vastaan, unohdetaan menneet ja halataan. Sona tie jäi taakse ja saavoin kumpalaan. Menin ohjoneeseen odottaa, tuoretta pullaa uunistaa. I wanna see all you people dance. Thank you.
Okay, how old are you now? 22! We have old lady here. No, you are young. Young people. Is here young people? Only president, young president here. And old people? My father, you are old. But rich people never old. Always young, because money. You can pay, you can change your face, and your legs, and... Yes. Okay, next song is... What is the next song? Cobies! Not Cobies! I give your birthday song! Ei usein mene, mutta sitten kun tällä ajalla on käkkärähty päivä, niin voi hiisi. Silloin hittää kiinni! Silloin vaan hittää kiinni, kun valitsi kaupassa väärän kassan. Sä mummo räppää, se koliko itse puu paskaa. Ihmettele, mikä siinä maksaa, ja mun potutus kasvaa. Jos te ollaan keskellä katua, jos poistasi sulle sukset. Karhu laatua, niin annatko latua, mitä on? Nää lunastoa, kun paha minun liittu, rupes soittaa urkuun. Oli käyttäis nosto pesureen, kurkkun ja kulta suunnassa suolet pursuun. Yeah.
You are rich man here today. You know how it is. I like these. Look at it, it was classic. Yes, this is Gucci. Yeah. That's real home. That's yes. Real home. Okay. Yeah.
Käsi kiinni, jaa, pystää!